Moikka taas kaikille ja tänään pelataan Steel Brainrottia. Mä viime kerralla sanoin, että nyt mä en ole niin tätä pelannut, mä vaan kävin nopea katto. Kun ei mulla mitään Brainrotteja tai mitään, niin mennään nyt pelaa tätä. Ja kommentoikaa alle, mitä pelataan seuraavaksi, niin sitten mistä te tykkäisitte, niin. Ja mä voin pistää taas mun käyttäjän nimen tonne kommentteihin, jos te haluatte äddää mut, niin. Nubini Pizzanini. Nyt mä varmaan taas vedän samanlaisen videon kuin aikaisemmin, tai saman pituisen, siis joku 8 minaa varmaan. Tai sellaista. Ja sit tykätkää näistä videoista ja niin nyt hirveästi on tullut tykkäyksiä, mutta on tullut ihan sikana katselukertoja. Kiitos niistä. Ja kommentoikaa alle aina jotain, jos haluatte, kun sekin auttaa mua tosi paljon ja tilatkaa kanavakin. Mulla niinku tulee mulla ei tullut niinku yhtäkään kommenttia, niin olisi tosi kiva, jos tulisi jotain kommentteja. Ei oo väliä niinku mitään, mutta olisi tosi kiva, jos tulisi jotain. Ja niin. Kyllä mulla on niinku toinen käyttäjä, millä mä oon tätä pelannut, niin kyllä mä osaan tästä aika paljon, kun mulla on siellä kaikki tosi hyviä. Mä halusin vaan tehdä tän uuden, koska tää on paljon kivempi pelaa kuin nyt, kun mä oon tehnyt tän kanavankin ja niin. No, ois tosi kiva, jos Nubini Pizzanini. ois tosi kiva, jos te kommenttaisitte ja sitten tykkäätte ja tilaatte, niin se auttaa mua tosi paljon. Ja nyt täältä ei ole tullut hirveästi mitään, niin kuin mitä mä pystyisin ostaa. Tarvitsin lisää nyt Nubini Pizzanineja. Ja sori, kun mä puhun tälleen vähän oudosti. Ja niin. Ja olisi tosi kiva, jos te pelaisittekin, mutta sori, kun siinä mun yhdessä videossa, niin mä vahingossa kirjoitin sen mun pelinimen väärin. Mä en tiedä, kun mä pistin sen yksityisellä se yhden videon, missä taisi olla, niin se oli se Gasta pelaa 1, 2, 3. Te näette sen tästä toi ylin. Se on toi Gasta pelaa 1, 2, 3. Vitsi, mun tarvitsee näin. Nubini Pizzanini. Täällä on muuten Spiun Niro Columbino. Se on tosi hyvä. Ainakin mun mielestä. Sä et oo olemassa mitään. Et oo olemassa mitään. Mä voisin olla ehkä vähän erilainen aina tässä kaikissa näissä videoissa. Niin. Nubini Pizzanini. Joo, kato vaan mitä mä tarvitsen tuohon reverbiin. Taas tää. Nubini Pizzanini. Mä ostan nyt aika paljon näitä Nubini Pizzanini. Tässä voi tulla aika tylsä video, mutta jos
jos et ei halua missään, niin se voi olla, että mä vielä ostan jotain hyvääkin. Niin muistakaa katsoa video kokonaan loppuun. Tung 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 sahur. Sitten on nyt aika hiljaa, koska... Niin. Nyt ei hakea vähän näitä rahoja. Ta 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 sahur. Nyt en mä saa ihan just sellaisen Team Cheese, mikä oli 500. Nyt, jes. No täältä tulee Team... Ei kun mä haluan muuta tää. Lubini pizzanini. Lirillä. Salamino penguino. Niin tossa nyt on Team Cheese, mutta tarvitsin siihen sitä rahaa. Niin sit kun mä nostan ton Team Cheese, niin sit mä lopetan tän videon, ettei tuu silleen, että tästä tulee aika lyhyt. Mä ostan näitä Nubini verran, pizzanini. ne on niin hyviä. Nubini pizzanini. Nubini pizzanini. Kultainen lirili. Lirilillarila. Bambini crostini. Nyt mun basic mukaan. Pitää poistaa jotain, jos mä ostan se Team Cheese. Ja nopea kerään tästä vähän rahaa ja sitten mä voin mennä ostaa se varmaan. Mitä saada se just? Mä voin nyt mennä ostaa se. Perochello lemoncello. Mä otan, että täältä tulee sellainen. Sitten mä lopetan tän videon. Onko se jo tuolla? Ei tuolla. Milloinkohan se tulee? Tääkin on ihan hyvä. Ja jos haluatte kommentoida, niin kommentoikaa kaikki, että mitä eri pelejä vai että jatkaanko mä tätä vai jatkaanko mä tai aiemmin mitä mä oon pelannut, niin voitte kommentoida alle. Vitsi tästä. No mä vaan otan tän. Mä voin seuraavassa videossa, jos mä vielä pelaan tätä, niin sit mä voin ottaa sen Team Cheesin. Ja ei muuta, nähdään seuraavassa videossa. Crostini.